Muoti. Vain pari sanaa kuvailemaan tätä elegantin, jännittävän ja taiteellisen sekoitusta. Hollywoodin punaiselta matolta Tokion kaduille luksusmuoti kerää kaikkien katseet. Mutta kaiken loiston ja kalliiden merkkien takana on rikas ja kiehtova tarina. Matka alkaa vuosisatoja sitten, kun vaatteet eivät olleet vain mukavuutta varten. Ne olivat vallan, aseman ja yhteiskunnallisen aseman symboli. Kuvitelkaa taitavia käsityöläisiä, jotka ompelevat vaatteita kuninkaille ja kuningattarille, jokainen pisto tehty huolella ja tarkkuudella. Nämä varhaiset suunnittelijat loivat perustan luksusmuodille, jonka tunnemme tänään. Pariisin sydämestä nousevat suuret muotitalot unelmanaan kaunistaa maailmaa haute couturella. Tämä on tarina siitä, kuinka luksusmuoti valloitti maailman mielikuvituksen. Löydät linkkejä yhteistyökumppaneillemme kuvauksesta. Käy kurkkaamassa ja nauti alennuksesta. Siin Swippu. Mode. Vaid paar sõna, mis kirjeldavad seda elegantsi elevust ja kunstiselu. Hollywoodi punaisest vaibast kuni Tokyo tänavatele. Luksusmood köidab kõikide pilke. Kuid kogu selle sära ja kallite brändide taga peitub rikas ja põnev lugu. Meie teekond algab sajandeid tagasi, kui riided ei olnud pelgalt mugavuse küsimus. Need olid võimu, staatuse ja sotsiaalse positsiooni sümboliks. Kujutage ette oskuslikke käsitöölisi, kes õmblesid kuningatele ja kuningannadele rõivaid, iga piste tehtud hoole ja täpsusega. Need varased disainerid lõid aluse luksusmoele, mida me täna tunneme. Pariisi südamest kerkivad esile suured moemajad unistusega kaunistada maailma haute couture'iga. See on lugu sellest, kuidas luksusmood vallutas maailma kujutlusvõime. Kirjelduses leiad linke meie eksklusiivsetele partneritele. Vaata lähemalt ja naudi soodustusi. Ytimessään luksusmuoti on todiste käsityön voimasta. Alusta asti taitavat käsityöläiset ovat kaataneet sydämensä ja sielunsa hienoimpien vaatteiden luomiseen. Heidän yksityiskohtiin kiinnittämänsä huomio, perinteisten tekniikoiden hallinta ja täydellisyyden tavoittelu loivat aidon ylellisyyden ytimen. Nämä varhaiset mestarit eivät olleet vain käsityöläisiä. He olivat todellisia taiteilijoita. Nykyään heidän perintönsä elää kuuluisimpien muotitalojen työpajoissa. Asiantuntevat käsityöläiset jatkavat vaatteiden luomista neulalla ja langalla, intohimolla ja tarkkuudella. Luksusmuoti edustaa aina korkeimpia laatu-, muotoilu- ja käsityöstandardeja. Aloitetaan matkamme luksusmuodin maailmaan Euroopan hoveissa 600- ja 700-luvuilla. Kuvitelkaa aikaa, jolloin muoti ei ollut vain hyvännäköistä. Se oli voimakas symboli asemasta yhteiskunnassa, osoitus vauraudesta ja vallasta. Ranskan, Italian ja Englannin upeissa palatseissa kimaltelevat jalokivet ja ylelliset silkit olivat läsnä kaikkialla, näyttäen kaikille, mistä luksusmuodissa oli kyse. Näiden majesteettisten hovien seinien sisällä taitavat käsityöläiset työskentelivät väsymättä, luoden upeita vaatteita kuninkaille ja kuningattarille. Nämä eivät olleet tavallisia räätäleitä. Heidän kätensä oli koulutettu muuntamaan hienoimmat kankaat, silkki, brokaatti, sametti todellisiksi taideteoksiksi. Jokainen pisto, jokainen koristelu osoitti heidän intohimonsa ja ammattitaitonsa. Euroopan hoveissa vaatteet kertoivat enemmän kuin sanat. Ylelliset vaatteet paljastivat paljon. Runsain kirjailuin koristeltu liivi, pitkä, jalokivillä koristeltu leninki, turkistakki, ne eivät olleet vain muutaman. Ne olivat vallan, vaurauden ja aseman symboli. Jopa vaatteiden värillä ja leikkauksilla oli syvempi merkitys. Violetti, kuninkaallisten väri, oli varattu enimmäkseen kuninkaalliselle perheelle. Arvokas silkki, jota tuotiin kaukaisista maista, koristi varakkaiden vartaloita. Ja kauluksia ja hihoja koristi hieno pitsi, jonka tekemiseen meni tuntikausia. 1800-luvun alussa muodin maailmassa tapahtui suuri muutos. Ranskan vallankumous, vapauden ja tasa-arvon ihanteineen, haastoi vanhat säännöt ja kyseenalaisti eliitin etuoikeudet. Tänä muutoksen aikana muotialalle nousi uusia luovia kykyjä, ompelijamestarit. Nämä suunnittelijat eivät enää pysytelleet piilossa, kuten hovin räätälit, vaan astuivat esiin ja tulivat tunnetuiksi työstään. Yksi kuuluisimmista heistä oli Charles Frederick Worth, Lontoossa syntynyt suunnittelija Pariisissa, jota pidetään haute couture-muodin isänä. Worthin lähestymistapa muotiin oli aikansa vallankumouksellinen. Hän oli edelläkävijä muotitalon idean kehittämisessä. Hän perusti omat työpajansa, palkkasi lahjakkaita käsityöläisiä ja loi ainutlaatuisia vaatteita.
Kun 1800-luku saapui, Pariisi vahvisti paikkansa muodin keskuksena. Kaupunki tunnettiin jo eleganssistaan ja ylellisyydestään, ja nyt siitä oli tulossa pakollinen vierailukohde suunnittelijoille ja muotiharrastajille ympäri maailmaa. Sen leveistä boulevardeista, jotka olivat täynnä luksusliikkeitä ja joilla tyylikkäät pariisilaiset kulkivat, tuli todellinen muotinäytös. On monia syitä, miksi Pariisin muotiteollisuus saavutti niin suuren menestyksen. Kaupungilla on pitkät käsityöläisperinteet, ja sukupolvet asiantuntijoita ovat hioneet taitonsa kudonnassa, räätälöinnissä ja kirjonnassa. Poikkeuksellisilla malleillaan ja innovaatioillaan Pariisin muotitalot ovat avainasemassa nykyisen muotimaailman muokkaamisessa. Tuo 1900-luku oli ainutlaatuinen aika, täynnä muutoksia, jotka muovasivat maailmaa uusiksi. Rajat tuntuivat katoavan ja maailma tuntui pienemmältä ja yhdistetymmältä kuin koskaan aikaisemmin. Muoti, joka oli aikoinaan pariisilaisten ja milanolaisten muotitalojen valtakuntaa, levisi nyt ympäri maailmaa. Se ei ollut enää vain suurten kaupunkien juttu. Kun ihmiset matkustivat enemmän ja uudet teknologiat helpottivat viestintää, suuret brändit alkoivat nähdä koko maailman potentiaalisena markkina-alueena. Chanel, Gucci ja Louis Vuitton, ylellisyyden ikonit, avasivat myymälöitä ympäri maailmaa, ja he myivät muutakin kuin vain vaatteita. He myivät elämäntapaa, unelmaa. Nämä yritykset loivat huolellisesti imagoaan, joka heijasti ainutlaatuisuutta, hienostuneisuutta ja modernin maailman lumoa. Riippumatta siitä, mitä kieltä puhumme, luksusmuoti on vallannut maailman. Näiden tunnettujen merkkien vetovoima on kiistaton, ja ne tarjoavat monille kurkistuksen unelmaan. Luksusbrändit ovat tunnistaneet tämän halun ja mukauttaneet strategioitaan. He ovat ymmärtäneet, että jokaisella alueella on omat kulttuurilliset ominaispiirteensä ja makunsa, mikä edellyttää markkina- ja tuoteadaptaatiota. Näin luksusmuodista on tullut globaali ilmiö, joka yhdistää erilaisia ideoita. Suunnittelijat sisällyttävät luomuksiinsa yhä enemmän eri kulttuureista, vaatteita, muotoilua ja tyylejä. 2000-luvun alussa näimme uusien teknologioiden nousun. Nämä teknologiat muuttivat arkeamme pysyvästi. Muotimaailma ei ollut immuuni tälle nopealle teknologiselle kehitykselle. Aluksi internet oli varattu akateemikoille ja teknologiaharrastajille, mutta siitä tuli nopeasti olennainen osa lähes kaikkien elämää. Ihmiset ympäri maailmaa ovat yhteydessä toisiinsa ennennäkemättömällä tavalla. Uusia mahdollisuuksia syntyy yrityksille, ideoiden vaihdolle ja innovaatioille. Niille, jotka myyvät luksusta, niille, jotka järjestävät eksklusiivisia muotinäytöksiä vain harvoille ja valituille. Niille, jotka tarjoavat ylellisen ostokokemuksen myymälöissään, tämä uusi teknologia on sekä haaste että mahdollisuus. Miten välittää brändi-identiteetti, ainutlaatuinen kokemus digitaalisessa maailmassa? Se on haaste, mutta myös suuri mahdollisuus, koska nyt heillä on mahdollisuus tavoittaa yleisö ympäri maailmaa. Rajoilla ei ole väliä. Fyysisiä rajoituksia ei enää ole. Muotinäytökset, jotka ennen olivat varattu vain harvoille ja valituille, voidaan nyt suoratoistaa ympäri maailmaa. Muotiharrastajat, missä tahansa he ovatkin, voivat nyt olla osa tapahtumaa. Digitaalinen vallankumous ei ole muuttanut vain suurten brändien toimintatapoja, vaan se on myös tuonut mukanaan uudenlaisen johtajan muotimaailmaan. Digitaalisen muoti-ikonin. He ovat bloggaajia, Instagram-tähtiä ja tubettajia, ja heidän aseensa ovat älypuhelimet ja muotitietous. Heillä on valta tavoittaa miljoonia ihmisiä. Heidän asunsa, tuotearviot, kaikki tämä vaikuttaa siihen, mitä ihmiset ostavat. Aluksi suuret brändit epäröivät työskennellä heidän kanssaan, mutta he ymmärsivät nopeasti heidän potentiaalinsa. Nykyään brändien ja digitaalisten muoti-ikonien välinen yhteistyö on arkipäivää. Brändit hyödyntävät heidän vaikutusvaltaansa ja auktoriteettiaan tavoittaakseen nuoremman yleisön. Nykyaikainen muoti ei ole enää vain kalliiden asioiden ostamista. Kyse on näiden kokemusten jakamisesta, niistä puhumisesta ja halun luomisesta. Sosiaalisesta mediasta on tullut unelmataulu. Ihmiset kuvaavat uusia ostoksiaan, elämäntyyliään ja luovat oman ainutlaatuisen tarinansa. Nykyään luksusmuoti ei ole vain helpommin saatavilla, se muuttaa koko muodin maailmaa. Muotilehdet ja kriitikot eivät enää ole ainoita, jotka sanelevat muodin sääntöjä.
On olos uusi tyyppisiä muotiasiantuntijoita ja heillä on puhelin kädessään. He vaikuttavat miljoonien ihmisten pukeutumiseen. Nämä digitaaliset trendinluojat tulevat kaikkialta ja ihmiset rakastavat heitä, koska he ovat aitoja. He ovat samaistuttavampia ja heillä on henkilökohtainen yhteys seuraajiinsa. He eivät vain esittele hienoja vaatteita ja asusteita, he näyttävät kuinka he itse käyttävät niitä päivittäin, antavat tyylivinkkejä ja tekevät muodista osan omia tarinoitaan. He rakentavat yhteisöä kaikille muodista kiinnostuneille. Jopa luksusbrändit, jotka ovat aiemmin olleet erittäin varovaisia imagon suhteen, näkevät nyt näiden digitaalisten tähtien voiman. Näillä vaikuttajilla on suuri merkitys siihen, miten ihmiset näkevät luksusbrändit, miten he käyttävät niitä ja jopa siihen, miten niiden merkitys muuttuu. Oli aika, jolloin luksusbrändit olivat vain pienen ihmisryhmän saatavilla. Mutta nykypäivän digitaalisessa maailmassa asia ei ole enää niin. Kyse ei ole enää rajoitetun erän tuotteista tai kutsuista yksityistilaisuuksiin. Nykyään on tärkeämpää olla osa yhteisöä, ymmärtää brändin tarinaa ja tukea sen arvoja. Ennen luksusbrändit ottivat etäisyyttä asiakkaisiinsa ja pyrkivät olemaan tavoittamattomissa. Digitaalisella aikakaudella brändit ovat tulleet lähestyttävämmiksi, avoimemmiksi ja rehellisemmiksi viestinnässään. Brändit korostavat nyt yhteiskuntavastuutaan ja ympäristötietoisuuttaan. Ne ovat myös luoneet suoran yhteyden asiakkaisiinsa. Tämä muutos luksuksen hahmottamisessa tekee siitä kaikkien saatavilla olevan ja siksi luksusbrändit ovatkin suositumpia kuin koskaan nuoremman sukupolven keskuudessa. Luksus ei ole enää vain kalliiden laukkujen tai vaatteiden ostamista. Nykyään ihmiset etsivät tuotteita, joilla on tarina, johon he voivat samaistua henkilökohtaisella tasolla. Vaikuttajien vaikutus digitaalisella aikakaudella on tehnyt luksuksesta saavutettavan koskaan. Luksus ei ole enää vain varakkaiden etuoikeus. Elämme tänään läpinäkyvyyden maailmassa, jossa kuluttajilla on suora yhteys brändeihin ja he voivat saada tietoa kaikesta ostamistaan tuotteista. Kuninkaallisten hovien ylellisistä vaatteista menneisyydessä nykypäivän digitaaliseen maailmaan, luksusmuodin tarina heijastaa ihmisen luovuutta, kauneuden tavoittelua ja halua ilmaista itseään. Se on tarina perinteiden ja nykyajan kohtaamisesta, täynnä luovuutta ja yrittäjähenkeä. Vuosisatojen ajan olemme nähneet luksusmuodin kehittyvän, mutta yksi asia on varma. Luksuksen lumo ei koskaan katoa. Luksusmuoti kaikissa muodoissaan heijastaa syvimpiä toiveitamme, kauneutta, käsityötaitoa ja itseilmaisua. Se antaa meille mahdollisuuden nauttia poikkeuksellisesta ja pukeutua vaatteisiin, jotka juhlivat yksilöllisyyttämme ja kauneuden tavoitteluamme. Silkin pehmeydestä jalokivien kimallukseen ja täydellisesti räätälöityyn pukuun, luksusmuodilla on taikaa, joka tekee jopa arjestamme erityisen. Luksusmuodin tulevaisuus lupaa olla yhtä jännittävä kuin sen menneisyys. Uusia teknologioita syntyy, kulttuuriset normit muuttuvat ja tapa, jolla luomme, kulutamme ja koemme luksusta, kehittyy. Mutta kaikkien näiden muutosten keskellä jotkut asiat pysyvät ennallaan. Kunnioitus hienoa käsityötaitoa kohtaan ja halu rikkoa luovuuden rajoja. Tässä perinteiden ja innovaatioiden risteyksessä yksi asia on varma, luksusmuodin tarina jatkuu. Suunnittelijat, jotka unelmoivat, käsityöläiset, jotka kaatavat sielunsa jokaiseen yksityiskohtaan ja ne, jotka omaksuvat muodin taian, jatkavat sen kirjoittamista. Luksuksen lumo, kauneuden lupaus, kiehtovuus, ainutlaatuisen ja itseilmaisun mahdollisuus inspiroivat ja kiehtovat tulevia sukupolvia. Olemme tutkineet ylellisen muodin kiehtovaa maailmaa. Ja nyt astumme uuteen ja jännittävään aikaan. Aikaan, jossa vanhat tavat kohtaavat uuden teknologian ja jossa laatu ja käsityötaito ovat edelleen tärkeitä. Ylelliset esineet, niiden kauneus, ainutlaatuiset yksityiskohdat ja itseilmaisu ovat yhtä voimakkaita kuin koskaan. Mutta tämä ei ole tarinan loppu. Se on vasta uuden luvun alku. Me, fanit ja luojat, muokkaamme ylellisen muodin tulevaisuutta. Me pidämme huolta tästä upeasta perinnöstä ja meidän tehtävämme on arvostaa sitä, kasvattaa sitä ja inspiroida muita. Oletpa sitten muodin ystävä tai vasta tutustumassa tähän upeaan maailmaan, muista. Olet osa tätä tarinaa. Nauti kauneudesta, arvosta taitoa ja tue luovuutta, joka tekee tästä maailmasta niin ainutlaatuisen. Kiitos, että olit mukana tällä matkalla. Jos pidit videosta, anna sille peukku ylös ja tilaa kanava. Jaa se myös ystävillesi. Nautitaan ja tutkitaan yhdessä ylellisen muodin kiehtovaa maailmaa. Nähdään seuraavassa videossa.
Jos pidit tästä videosta, katso lisätietoja ja tarjouksia kuvauksesta. Tykkää, tilaa, jaa.